Hyvät naiset ja herrat. Iko. Tervetuloa Digimon World Next Orderin pari. Minun nimeni on suuri ja mahtava Rimpula. Ja olen kaikkien aikojen mahtavin Digimon käsittäjä. Ja tänään minä aion todistaa sen. Moi mitä kuuluu. Älä ole itsekäs. Älä. Selvä homma. Katsotaanpas vähän meidän partnereita. Mikäs Ölimpu on tässä? Kyllä, mutta mitenkäs Tsimpukan elämä kukoistaa? Jaa. Me emme tiedä hänestä paljoa mitään. Käydään kysymässä täältä Maija Vilkkumaalta. Se tietääkö se mistään mitään? Kuka saakeli on Maija Vilkkumaa? Tuossa se on. Tervetuloa. Ette tainnut ehkä ymmärtää vielä, mutta jokaisella meistä on omat lentävät vehkeensä. Sulla on korkeat chanssi saada tämä ydinmuoto, mutta se ei ole vielä tarpeeksi. Minä täytyy saada vielä korkeampi chanssi, hahaa. Joo. Voidaanko me tehdä taktinen veto? Mikä on taktinen veto? Osaisko joku näistä Digimonesta? Terve, minä tiedän paljon! Eikö niin joo, mun pitää antaa tuolle kehittymisesineitä, että se kertoo mitä me tarvitaan. Nyt mulle alkaa pikkuhiljaa, asiat alkaa silleen pätkissä muistumaan takaisin mieleen, miten tällä asia toimii. Eli mun pitää antaa sille digivoitumisesine joku randomi, että se kertoo mulle suurin piirtein näitä asioita, mitä mä en tiedä näistä digimoneista. Että mitä mä tarvitsen, että mä saan näistä tiettyjä digimoneja. Okay. Selvä. Eikö ole tälle päivää bonusta? Ei ole tämän päivän bonusta! Anteeksi, mitä? Onko sulla jotain asiaa sanottavaa? Tsekkasit kyllä, mikä päivä nyt on? Joo, nähdään. Nähdään jo. Shikari Aruna. Shikari Naruto. Joo, se antaa meille jotain bonusta. Oikein, mä en kyllä, mulle mitään muistikuvaa tai hajuakaan, että mitä ihmettä toi jäpä oikein duunas, mutta joo. Todellakin me tarvitsemme Tsimpukalle paremmat statsit. Kumpa vain tietäisin, mitä tarvitaan, jotta vahvemmaksi tulisin. Eikö jo tuossa, eiköhän? Road Sport Bonus. Niin sitä se saa toi. Joo. Luultavasti se ehkä hyvällä chanssillä jopa joskus ehkä kehittyy eteenpäin. Ja sitä ei moni tiedä. Vaan tiedän sen seksiseppo on karvainen. Ha. Vessaan vaan. Oho. Anteeks. Jos, hajime jouka. Jasmina jouka. Jasmina on kova joukamaan. Jasmina on kova joukamaan. Joukamaan on Jasmina kova. Aina vaan. Jasmina on kova joukamaan. Nyt hiljaa. Mitäs me sitten laitettais teille? Mitä? Hä? Vähän jos laitetaan molemmille vielä HP:tä. Molemmille laitamme HP:tä. Minä käsken. Tämä on käsky ylemmältä taholta. Yhdellä ylemmältä taholta, joo. Majine Niko palveluksessanne, sir. Tällainen taktinen veto, kato. Taktinen veto hyökkäys. Joo, minä tajan mennä syömään, bro. Joo, Oliko mulla rahaa? Apua. Apua, olen rahaton, olen pennitön. $34,000. Tämä selvä. Ei mä käytetä mitään sakeli dollareita. Me ei käytetä mitään dollareita. Katso, Matte. Täältä jotain bonusta. Really improved training, eikö, strike training effect. Gohan time da. Gohan gonga. Vähän lisää strike voimaa. Joo, kyllä. Aha,
Aha, vain niin. Tapeta. Tapetaan. Voi että on maukasta. Maikkonen. Joo, kyllä maistuu näin. Machinenikko. En minä ole Machinenikko. Älytön määrä strikkivoimaa. 30 strikkivoimaa. Maija vilkumaa. Jos. Mitä piirsä? Hasime joka. Jes, minä joka. Sakkeli, tässä tulee maailman maatavimmat ilmanit. Minä käsken teitä. Apua, mitä nyt on vessa? Älkää kuolko vanhuuteen. Minä kielän sen laissa. Katsotaan uudestaan. Te olette 13-vuotiaita. Ai. Kynne. Kyllä. Sparabarabu. Riparibaru. Hei! Maija vilkkumaa on sellainen oikea demoni. Joo, näin on. Mä olen kaiken karvainen Charlie. Et sinä oot Charlie. Kaiken karvainen Charlie. Okei, nukku käyviäpä. Kaiken karvainen Charlie. Ota tästä vehkeitä, et ota. Machinenikko. Vieläkin on ruokabonus voimassa. Loistava juttu. Tämä on aivan täydellistä. Mitäs täällä on? Rival bonus! Mikä ihme rival bonus? Kilpailetteko te? Katokko, tsimpukalla on paljon bonuksia. Paljon Machinenikko bonuksia. Paljon kakaa. Na. Harikitte, kammangiskanguna. Na. Hei, Seppo, mitä kuuluu? Onka koulu, mitä kerro mulle? Iko. Välittömästi. Iko. Machinenikko. Menuko tappele. Kyllä hakkaa kaikki. Tapeta. Tapeta. Syökkää lihaa. Vau! Ottakaa toinenkin. Mikä saakeli kiinalainen se sinä oot? Nyt mennään hakkaa kaikki. Käydään ottamassa tavaroita, jos ei ole vielä tälle vuorokaudelle otettu. Niitä minä en tiedä, enkä muista, eikä hajua mulla ole. Terve! Sapiats, ota potta mukaan. Ota potta, se on totta. Okei. Tämä on selvä. Hyvää päivää, tulin hakemaan mun vehket. Vai mahdotonta, mä vaan silmä. Mitäs täällä on HP Vistydys? Tuossa on riliä, onks täällä muuta riliä? Sitten täällä on yksinkertaisesti vain... Yksinkertaisesti täällä on sitten myös näitä... Ihan vain että improvaa, mutta sitten täällä olisi näitä slaitteja ja sitten täällä olisi vielä näitä rilipotaattoja. Rilipotaattokseja. Na. Ha! Oh yeah, that's right. Na. Tule takaisin! Ala se turpaa! Sieniä! Haistakaa! Lapa jack. Aha, oikee. Käydä siellä puhumassa vauvalle. Minun voin jo vauva, ja mitä ei ole kuullut? Turpa kiinni, saakeli, turpa kalas mitä vetää, ha? Mene pois. Kuka murhataan tänään?
Minä vähän vilkaisen minun pankkitilannettani, tavarapankkitivallettani. Mitä saas? Megapartnerin kehittyy Omega Moniksi. Make come on. Mini. Ne on minejä, aha. Sip mini. Selvä. Nämäkin pitäis tunkastaa no vauvoille naamaan. Pitää muistaa seuraavan kerran, kun nämä kehittyy. Eikö kuole, eikö jotain, niin pitää kyllä ihan hirtoosti tunkea näitä naamaa. Na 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 na. Yo Magicago. Aha, that's right. Yo Magicago. That's right. Aha, that's right. Maja vilkkumaa. Mulla ei ole ongelmia. Ei ole. Apua. Käydäänpäs täällä. Sairaalan puolella. Kuka teistä myy tavaroita? Digimonit ovat kavereita, joo. Digimoneja. Kuusi tuntia yhden partnerin elämästä toiselle partnerille. Transferitäänkö toiselta toiselle elämään? Mietitäänpäs. Kumpi näistä on vanhempi? Taitaa olla limppu vähän vanhempi. Mitä? Hä? Tuota samaa ikäisiä, että kun olekin. En minä tiedä, kumpi teistä on vanhempi. Limppu kehittyy ekana, mutta... Ei, eikö sinä tarvi mitään? Hä? Tarvitko sä jotain? Tiedäkö mun lyö sua jatka turpaa? Hä? Vastaa mulle. Miksi sä vastaa mulle? Hyvää päivää, minä olen sellainen kaveri. Mitä, oletko varma? Vai olette te sitä mieltä, saadaanpa nähdä? Jotakin mun... Jostakin mä sain mun mielestä parempaa parannustavaraa, mutta en kyllä tiedä mistä. Ihan mitä Spanso tietää. Tervetuloa. Meillä on kaikenlaisia hyvää tavaraa täällä. Jokaisella meistä on omat tavaransa. Miltä sinun tavarasi näyttää? Täältä tulee hyviä kehittymisesineitä, hansa kakka. Joo, minäpä korjata sun teltta. Joo, leppunakki. Vetä sen jätkä kuule. Joo, jäkää. Joo, mene pois. Terve, minä olen melkoinen kaveri. Minä olen aikamoinen veijari, joo, vaikka itse sanonkin, joo. Joo, on kyllä melkoinen veijari. Aivan mahdotonta. Siis meikäläinen on niinku veijari. Meikä on Jari, joo, meikä on veijari, Jari. Minä on Jari. Sehän minä onkin, joo. Minä on Jari. Eikö sinä oo Jari? Minä ainakin oon Jari, joo, moro. Joo, momento. Näillä ei tee kukaan yhtään mitään. No joo, hyviä tavaroita. Et saa kyllä oo hyvä, eikö mitähän? Mitä mä selitän? Lähetän pois täältä, mennä sekoan täällä kaupungissa. Paitsi mitä sä myyt? Myyt sä jotain harvinaista tavaraa? Yleteni niin, ole hyvä. Haista kakaa. Haista, lady kakaa. Kuka murhataan tänään? Tarvitaan lisää Bondia, James Bondia. Mutta mä haluan käydä vielä Venskun luona, eikö täällä ollut? Eikö mikä täällä oli? Oliko täällä Veemo? Vai mikä täällä on? On täällä Veemo. Terve! Terve! Mitäs jatka? Pistetäänkö rakennushommat käyntiin? Häh? Mitä? Häh? Pistetäänkö? Eikö se sinä vastaa minulle? Ootko minä mietin? Increase the number of fields. Increase motivation reserve. Laitaanko tuo randomisti tuosta? Joo, jäkää. Kiitti jäpää, vetä sen jätkä.
Onko siellä jotain vaihtaa? Minä vaihdan. Ja minä vaihtelen kuule. Minä vaihtelen! En vaihtele suka. Joo! Tsuno! Anteeksi. Tsunoma! Joo! Tsunoma! Joo, jäpää! Mitäs? Jätkä tietää? Onko jätkällä kova olo? Mene pois, jäpää. Haha, hyvä päivä! Olen palannut tässä, mitä minä löysin. 3 rettikitikotikota. Minä! Terve, moro, hei hei. Sekopäistä meininkiä. Ja mitäs hintaluokkaa sulla olikaan? Musta, hei, mitä sä halusit muuten? Minä kun mä oon aikaa, haha, aikaa. Minä vien sun tähtiin. Tänään on sunnuntai, pääset serverdesertille. Et pääse ikinä takaisin sieltä, mutta saatat kuolla, hahahaha. Okei, sinne vaan. Hyvästi. Miau, eikö siis jao? Joo. Olemme saapuneet keskelle aavikkoa, jotta emme kuolemaan, hyvät naiset herrat. Kuinka voimme selvitä tässä? Tästä. Se selviää joka jaksossa. Otetaan vettä mukaan. Digioilia. Me tarvitsemme vastustajia, sellaisia, joille me pärjätään, mutta jotka on myös tosi hyviä, eiköhän? Tarvitaan semmosen kunnon vastustuja. Mikä on meidän vessa hetään, eiköhän? Mitä? Mitä hän? Come on, vessa hetään! Hyvä auto tulee ihan just housuun. Satito. Satinkutia tulee sakri. Satinkutia! Ole hyvä, potta on hyvä. Joo, minä en tykkään. Saammeko me tässä jaksossa mitään aikaiseksi? Se selviää tässä jaksossa. Oh jee! En mä tiedä mitä mä teen. Mä haluaisin, että tää muuttus luonnollisesti. Niin siellähän oli se tavara, että mä voisin muuttaa se Alforce Vedramoniksi, mutta kun... Miksei se voi muuttaa Black Walk Raymoniksi? Jäntä heiluu näin! Aha. Jäntä heiluu väärinpäin, aha! Mau! Et ole minun, tai siis ei meidän arvoinen vastus. Me tarvitsemme todella mahtavan Digimonin, mutta ei liian mahtava. Todella mahtava, mutta ei liian mahtava. Todella mahtava, mutta ei liian mahtava. Hahaha. Lähetään sitten randomisti, vaikka tästä käännytään niinku vasemmalle joo. Mä en muista mitä täällä paikassa on. Me ollaan varmaan tehty jo kaiken mitä täällä voi tehdä, paitsi Vogremahan siellä vespaikkaan, mutta se ei suostu puhua mulle, koska se on rasisti. Rasistinen meitä ihmisiä kohtaan. Kuka uskaltaa ottaa haasteen vastaan? Oot sä taisteleva sortti? Ei, sä oo kävelet vaan poispäin. Poispäin vain kävelet. What is this place? Kertokaa minulle, what is this place? Pläsää. Tuolla on bomber mami mammaja. Mami! Oo! Haluuko ne tapeilla? Aina haluu tapeilla. Okei. Hyvä on. Taistellaan nyt ja aina vaan. Ja taistellaan. No jaha. Telefonakki. Vapadubdubdub. Me taistellaan. Minä saakelia jäpä tietää. Taistellaan! Soda! Aina vaan! Paapera, pap, onpa kiva kuvakulma. Olipa siinä mukava kuvakulma. Oli hieno. Hieno yhteiskuva, eiks niin? Joo. Tää Birdramon tietää. No Birdramon ei halua tapella, ei sitten. Vähän oletinkin, ettei teistä ole miestä siihen. Maija! Maija! Huopua, minä ylempää seiniä. Piilotettu punainen talo. Nimeltänsä Malo. Tämä on Crimson Shrine, jolla on tulta ja vuorta. Kuka rakensi sen, se on aina täällä. Jokaisella meistä on aina kakka heikolla jäällä.
Kaikki muut karkkaa. Me on pelkureita. Sotitettiin yksin. Sä olet kuollut. Jasko no tsoosi. Jasko no tsoosi. Maija hii. Maija hii hii hii. Minä annan teille selkäsaun. Minä on niin väkivaltainen kaveri. Ai saakeli. Minä olen voimakkain kaikista. Kaikista. Tämä on Crimson Shine. Elämä on normaali. Kolmea vastaan. 30 seppua yhdellä iskulla. Antaa palaa! Antaa palaa. Jatta soo. Joo, sinne meni. Metal Garurmonilla loppuu Black Metal, no joo, limpulla yleensäkin Black Metal Garurmonilla loppuu MP todella todella nopeasti ja ne loppuu kuntokin vielä. Apua, eihän kunto kestä tämmöset. Katsomatte. Yksi kysymys, mitä kello on? No, kun te alatte pian nukkumaan anyway, niin mikä homma? Miksi pitää olla väsynyt? Miksi pitää olla väsynyt? Kertokaa minulle. Miksi olette väsyneitä, vaikka te alatte muutenkin pian nukkumaan? Hakataan lisää rikimoneen. Hakataan kaikki rikimonit. Mitä halusit turpaa? Haistellaan, haistellaan. Me taistellaan nyt ja aina vaan. Soda! Kinisnai. Oho, kuoli. Minä olen murhaaja. Alkakaa nukkumaan. Nukkumaan! Demonit, minä käsken teitä nukkumaan. Kotsi! Kotsillaa! Pistetään leiri pystyyn. Sen jälkeen saunata. Nyt aletaan nukkumaan. Haluan nukkua! Minä murisen teille, Digionit. Miksi te ette halua nukkua? Hyvä on, levätään tuntia sen jälkeen te nukutte anyway. Ihan sama, itsepä halusitte. Mitä saakeli? Yllätyshyökkäys. Meidät on piiritetty. Kaksi sitten juoksi karkuun. Hitto. Käske! Lopetusliikkeen aika. Ais Fuskla! Se lensi sinne. Senkaida! Jää, Giga Destroyer! Jos. Mitä täällä nyt tapahtuu? Sokoda. Sokoda. Noin. Turpaan antaa. Sokoda. Sillä lailla. Minä olen tappaja. Saadaan recovery-diskejä paljon, vaikka emme mitään niillä tehdä. Satetto. Pistetään uusi kämpi pystyy. Leiriydytään uudelleen ja uudelleen. Onko teillä muuta hätää kuin... Okei, teillä ei ole nälkä. Selvä, sitten me nukutaan. Joo, tänne vaan. Seuraava ansa. Katsotaan kuinka monta nyt hyökkää kimppuu. Iko. Ei oo ketään. Okei, okay. Eikö niin kun nyt on päivä, niin nyt ne käyttäytyy eri lailla. Eri digimonit täällä. Selvä. Minä saakelin japanin musiikkia täällä soi, voi jumalauta. Missä saakelin japanissa me ollaan? Harahittakana. Harahittakana.
Kuulkaapas, minä olen kotoisin Japanista ja voin taata, että siellä ei soi 24/7. Tämmöstä vain kaksi. Okei, me jouduttiin siltikin ansaan. Jos, tiikeri soo. Jos, tiikeri soo. Jos. Koko de. Järna. Sinne meni. Ha, minä olen tappaja. Okei, mitä me tehdään täällä? Mitä me tehdään täällä? En minä tiedä, sinä oot Digimon kysyttäjä ja sun pitää tietää mitä me tehdään täällä. Lähetään Vex. Joo, sama minulle. Kiitän oikein kovasti, sanoi rovasti. Varovasti. Sanoi rovasti, varovasti ja vieraisin. Mikset sinä kehityt, Simpukka? Minä käskin sinun muuttumaan. En minä jaksa muuttua, muutu itse saakeli. Minä en oo mikään saakeli tämmönen ympäätä, vaan niinku käskette, että muutu ja jäkää. Muutu itse saakeli, sos! En minä voi, minä en oo Digimon. Kyllä sinä voit luotat itseäsi tarpeeksi, niin oma pelittää. Okei, tämä on selvä. Oletteko te ihan kännissä molemmat? Ei kukaan. Kato, tuommoinen. Okei, lähetään Vex. Hei hei, me juostaan pois. Oli kiva tuntea. Katsotaan saako kiinni. Ei saa, koska se on läski. Ha! Pullea mies. Pullea vatsa. Olen Pullea Vatsa, herra Pullea, palveluksessanne. Kyllä se varmaan olisi pitänyt jo kehittyä ton meidän Jimpukan, jos se olisi kehittyäkseen. Kuitenkin limppu on ollut nyt jo muutaman päivän tämä Metal Garurumon, niin kyllä se olisi jo korkea aika, mutta ei se halua. Ei se halua, ei sitä kiinnosta. Meikäläinen ei aio ikinä muuttua, en koskaan ole niin kehittynyt, eikö siis tähän muotoon juuttuvaa. Joku mitenko? Joku mitenkään. Koko de! Meikäläinen on kovaa poikaa. Meikäläinen murhaa kaikki vaan. Minä olen Okami Amaterasu, joo se minä oon. Minä olen Okami Amaterasu. Minä olen Metal Greymon hurja Okami Amaterasu. Etkä oo. Minä olen kurja ja hurja Jumala kaikkeuden joo. Minä menen vessaan. Missä on vessa? Kertokaa minulle missä on vessa. Tuolla kaukana. Mun pitää päästä vessaan. Ei me tonne asti jakseta lyllertää. Syö potta. Tulee parempi mieli. Ole hyvä. Jos mä osaisin yhtään tän nopeammin juosta, niin sittenhän se kävis. Mut mä olen aika hidas mun jaloista. Ei! Ei! Haista sinä lentävää silakkan. Tadaa! Jäkää. Jatka vaan niinku pissaa housulla joka päällä. En pissaa. Kyllä pissan. Suurta galaktista voimaa! Ou? Oh, mitä pirskottia? Ahaa! Onks täällä jotain meille? Onks täällä kettä? Me ollaan hakattu jo täältä. Eiks täällä joskus ollu Omega Southmoon, mut me ollaan näköjään voitettu se jo. Haha, olipa sitten nubi jätkä. Oli aika nubi jätkä, jos me ollaan voitettu se. Ihan nubi, ei se pärjä kelle. Ei pärjä yhtään kellekään, ei edes itsellensä. Mä oon jatkaa aika nubi. Thalmos Meditation Place. Thalmos Meditation. Saturation. 30-levelisiä pompernanneja. Mut tällä ei oo mitään erikoista, eihän. Ei, ihan turha paikka, hei hei.
Minä olen lentävä silakka. Mulla ompi kädessään hyvin solakka. Me kotikään. Mikä homma hän? Minä olen vinosilmäinen japanilainen. Minä olen hirvittävä Metal Gray. Popsin riisiä. Laitan lautasen pääni päälle, joo. Sinä olet rasisti, joo, sinä. Minä en oo rasistinen. Mitä pirskatte, mene pois! Joku vähän triggeröity. Triggeröity. Sokoli triggeröity! Soda, konotsosi! Sono konotsosi. Na. Et sinä pärjää meille. Daisota! Et sinä pärjää meille, sä oot ihan surkea. Jos. Ihan pyllystä. Jätkä ei pärjää. Jätkä on pyllystä. Oliks täällä mitään? Halojata, onko neläkö? Tänään me syömme vehkeitä. Naikkone. Olkaa hyvä. Jokaiselle yksi omansa. Hyvä homma. Loistavaa työtä. Jatketaan. Olemme saapuneet umpikujaan. Mitä digimonia täällä odottaa, se selviää tässä jaksossa. Täällähän me hakattiin se yksi jäpää silloin, mutta täällä on pittomoneja. Oop. Kaikki! Kaikki haluaa tapella, eli me kuollaan. Kuollaan vaan! Jatkaa kiitel vaan! Tiikeri soo. Jos. Ots tiikeri. Jatkaa. Mehän ollaan aivan kuolleita. Hitto. Kiitel soo. No on se vähän hitto joo. Järnä. Sinne meni. Kaikki saisi leikata. Saatiin laastareita ja lääkettä. Jätiin varastamassa niiden lääkintäaineet. Eikö siis? Niin. Joo, niin. Lääkintätarvikkeet. Ne on nyt meidän. Niissä lukee meidän nimi. Okei. Kotsi! Lähetään Vex täältä. Lähetään Vex. Wop-a-wop! Mai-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 
Aa, taikaa. Minun taikani on taikaa. Bouni Resortille. Ette pääse takaisin ulos. Joo, sinne vaan. Joo! Sinne vaan. Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Etsitään täältä jotain kivaa tekemistä ja tapetaan digimoneja. Ja kuollaan yhdessä, siinä on mukana. Kuolema tulee ovelle. Se on ovella kuolema. Koska se on ovella. Jep, näin se on. Jokainen meistä on pikkakalla. Sinä olet surkea laulamaan. Kiitän oikein kovasti. Sinä olet kaikkein kauhein. Mut meikä on paras. Meikäläinen on tämmönen Metal Gremoin. Meikäläinen on hyvin kiukkuinen kaveri. Meikäläinen on kaikkein paras. Meikäläinen on murhaaja. Jos. Jos. Ai ai ai. Meikäläinen riehuu. Meikäläinen ylitsee kiehuun. Jou, jou, jou. Meikäläinen on Metal Gremon kamalo. Pitäis vessaankin päästä. Me justiin hetki sitten mentiin vessaan. Oi! Sankeli! Miksi? Miksi? Ota tuosta. Potta maistuu hyvältä. Oot tämmönen pottamestari. Aikuinen vauva. En ole! Sinä oot aikuinen vauva. Isäs oli aikuinen vauva, kun sulla tuli. Ei ollu. Tupu hupui lupu ja porkkana.
るな。よし。そこだ。カンターパラー。やるな、この調子。ヒット。ヒット。みんなタポイント。mitäs nyt? Ihme on tapahtunut, te haluatte kommunikoida kanssani. Hyvää työtä. Niin sitä pitää. Kerrankin te haluatte kommunikoida. Opiks me mitään? Me opittiin Digivoluusson juttuja. Me vain opittiin, että se on Black Walk Remo. Minä halusin oppia, että mitä se tarvitsee. Kyllä minä pystyin jo päättelemään, että se on Black Walk Remo, mutta sun pitää muuttua siksi. Se täytyy muuttua. Tykätte muuttumisvaloa. Metal Kremon kehittyminen, minä käskin sinun kehittymään. En minä jaksa kehittyä. Mä katsoin, että joku oli hirtetty tonne puuun, mutta se olikin vain töpseli töpseli. Joo, minä aina hirtän kaikki puu. Vap, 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 hei. Vap. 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 Vaara on alkanut, kaikki kuolee. Jos, soda, joku miteikö? Joku mitenkään. Sa. Soda, kiiteru so. Kiiteru so. Yaru so. Soda. Mikäs tällä oli tämä? Lover HP plus attack huge, eli Max Strength Gradual Reduorto Norma. Jos, jatketaan ko! Hajakko, okite! Kyrisibore! Jätkä, jos se ei vähän antaa kyytkin. Jos, kiipa! Ka! Jos! No niin, sillä lailla. Hoititte Greymonin, loistavaa! Hyvää työtä. Voititte sen mesen. Maija. Oliks täällä varma kuolema? Okei, täällä on varma kuolema. Me emme mene varmaan kuolemaan. No mene sinä pois, me voitettiin sun jo. Sut joo, minä en osaa puhua. Mene pois, mene pois. Mene pois. Niinku joo. Pinkstone House. Oh no. Oh no. Oh no. Oh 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 no. Oh no. Oh no. Oh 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 no. Me kuollaan. Apua. Okei, aika lisää. Mitä pitää tehdä? Hei. Me ei kuolla tänne. Eihän me kuolla tänne. Mä en halua kuolla! Jae! Daisonta! Ihan sama, minä pois. Ne on liian hulluja! Hulluja Champion Rogue tasoisia. Törkeiden huippu. Törkeiden huippu, sanon minä. Voi jumalauta! Miten sinä osaatkin kehittää näin surkeita digimoneja? No siis, sehän on hyvä kysymys. Oi! Lähetään pois täällä. Mä haluisin käydä hakkaamassa sen Justimonin Excellä. Eikö se ole mahdollista, paitsi ei se ehkä ole nyt, kun meillä on niin bondit huonommaksi. Mä haluun hakata sen Justiin on. Mennäänkö hakkaa Justiin? Mennäänkö hakkaa Justiin? Na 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 na. Tuosta.
Joo, sinne vaan. Mä nahkasin öksellä kuoliaksessa justiin. Justiinsa niin. Sigri! Sideri! Annetaan näille turpaa ensin. Selkä sauna! Antaa palaa! やったぞ。使うぞ。やるな。いい狙い。よし。パルナ、イメン9。で。今だ。トースト。 続けていこう。そこだ。いい感じ。よし。いい感じ。ノイ、 sinne meni. Selvä. Jatketaan eteenpäin. Jatketaan eteenpäin, sanoin seksiseppo väärinpäin. Tuliko se tuolla se taistelu? Ei se varmaan vielä tuossa tullut. Tuossa kohtaa. Minä pitäisi varmaan pistää leiri pystyyn ja levätä. Pistetäänkö leiri pystyyn ja levätä? Pistetään leiri pystyyn. No niin, ja nyt sitten ehdottomasti levätään tunti. Saadaan vähän teidän statseja takaisin, eikö saadakin? Kyllä kai. Toivon mukaan joo. Open recovery 6. No, noin vähän. Vähän jos enemmän. Tamer level upperna. Nyt meillä on 18. Nyt meillä riittäisi tuohon, mitä mä halusin, mutta onko täällä jotain... jotain taisteluun liittyvää tähdellistä? Paparaparapara. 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 Parabarabarabara. Vapapaparapura. Accessiolien linkäyttäis MP-kosten your battle attacks. Toki vois kyllä olla ihan hyvä, koska meillä on aina MP lopussa. Laita se sittenkin. Conditions not. No, ime sitten. Light erased rate of being granted status abnormalities. No, laitetaan tuo sitten. Ja nyt meidän riitä tuo. Saakely! Minä haastan koko maailman katkeiden oikeuteen. Haastan koko maailman katkeiden oikeuteen tästä hyvästä. Kukkasänkysaari. Tervetuloa Kukkasänkysaarelle. Mitä noin? Mitä noin? Ei minä pidä sun. Ei tule toimien. Alkamana pyöri. Annetaanko tälle selkää? Annetaan.
selkää tulevaan. Chas! Selkää aina me annetaan. Soda! Otsitsiikere! Järso! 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 Hitto! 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 Täh! Jätkä, et sä voi vaihtaa koodin. Järso! Sokoda! Kono chanssi! Jos! Chans! Järna, joku miteikoo! Jokko mitenkä? Pärynä iso. Apua, älä kuole! Älä kuole! Minä kiellän sinua! Nimen näin. Älä pop. Come on! Okei, nyt se vaihto kohdetta. Hyvä homma. Täh, ei se vaihtanutkaan kohdetta. Jatka huijas. Koita nyt päättää. Okei, no se kuoli nimi. Piipaa, piipaa. Ot sillaa. Minä kun ajattelin, että mä hakkaan sen tosta noin vaan. Mutta ei. Mehän kuollaan jo melkein sitä vastaan. Miten me mukaan mennään mitään Justinaa vastaan, jos te kuolette tämmösiä pikkuvauvoja vastaan? Saakeli, mikä ihmettä tämmöitä pelejä. Te ette voi hävitä tuollaista loseria vastaan. Minä kiellän sen laissa. Piiri piiri di piiri. Piiri piiri di na piiri kuuda. Mene sinä pois. Ei me kukaan ei halua olla sua vasta. Aaaa! Tuli ansa! Me kuollaan, me kuollaan, me kuollaan, me kuollaan, me kuollaan! Apo, anteeksi aika lisää. Apo, apo, apo. Apo. Ike! Järnä! Ii kansi! Järnä! Joo, ei ihan ehkä. Ei tästä tuu mitään, ei me voida ikinä mennä. Ei voida ikinä olla mitään bosseja vastaan, jos ette pärjää tommoselle noobelle. Jos ette pärjää noobelle, niin miten me voidaan hakata muut noobelle? Niin. Miten me hakkaamme noobeja, jos te ette pärjää noobelle? Aaaa! Mutta kun minä haluaisin antaa sinulle justiin ne turpaa! Onko teillä tää surkeita tavaroita? Täällä on teillä jossain missä. Nämä on ihan surkeita. Näille ei tee taistelussa oikeesti yhtään mitään, joten käytä tänne pois. Ai säkin oot haavoittunut. Eiköhä, mitä sä oot haavoittunut? Joo, niin sä olet haavoittunut. Ole hyvä, lastari. Ole hyvä. Voihan rähmäkäpällä. Mehän ei pärjätä kellekään. Emme ikinä voi voittaa mitään taistelua. Nyt teillä ei varmaan edes ole bondia käytössä, koska teidän toi yhteispalkki on keltainen. Joku kohta kuule rake kuittaa elämään. Aha. Mä annan turpaa sille. Sokkeli! Turpa. Vapaa. Lataa nyt. Lataa. Kotsi! Kotsillaa!
Täh? Eikö hei? Ei mitään, mene pois. Mehän oltiin. Eikö, mitä? Mitä täällä tapahtuu? Anteeksi, missä me ollaan? Hm? Mene pois lataus. Eikö nyt me oltiin täällä? Olen sekaisin. Okei, yksi juttu. Eiks meillä oo semmonen, joka auttaa meitä? Tuo. Temporary makes it difficult for minor enemies to spot you. Hyvä, tämä me käytetään. Hahahaha. Mennään tää turpaa sinne sokeli Justinolle. Mennään antaa Justinolle turpaa. Pois tieltä. Mennään antaa turpaa Justinolle. Mennään antaa turpaa sinne! Mä en muista, onko se tämän paikan takana, mutta... Mahdollisesti hai, kyllä. Katsumatte. Katsumatte. Mä oon vaan sitä mieltä, että jos me ei pärjätä Justinalle, niin miten me ikinä päästään tätä peliä läpi yleensäkään. Joten olen hieman ikävästi sitä mieltä, että kyllä meidän pitää semmonen loseri ensin hakata, niin me päästään yhtään mihinkään. Tähän meidän nyt loseri voittaa. Justina on kaikkien maailman, niinku maailmankaikkeiden surkein Digimon. Siis niinku, se on niinku sitä varten keksitty, kun ne pandaat ja nämä mietti sille, että miksi meillä ei ole maailman surkeita Digimonia vielä keksitty? No mutta mehän voimme keksiä sen tältä seisomalta. Ja silloin he tajusivat, että... Justina, sehän on maailman surkein Digimon. Maailman surkein Digimon palveluksessa, Sanne Sör. Okei, let's go. Mennään murhaan Justiin. En mä muista, onko se tää paikka, vai oliko se tuosta vielä toinen paikka? Ei se tarvitse tää paikka olla. Onko? Ei se tämä ole. Se ei voi olla tämä. Se ei ole tämä paikka. Toivottavasti meidän stealth-chippi on ihan voimassa, koska muuten mä revin pelihousun. Revin ne pois, ja sä et näe mun pelihousuja, koska mä oon repinyt ne pois. Pois tieltä, pois tieltä, pois tieltä kaikki. Pois pois. Eikö joo, siitähän tulee ilmoitus, kun se on ohi. Joo. Mitä? Oi liian, et sä voi nähdä mun. Kukaan ei voi nähdä minua, minä olen näkymätön. Kontrollisaari. Oisten. Justiina, Justiina, just nyt hakataan Justiina. Hei, minä olen loseri Justiina ja olen tullut ottamaan turpaa. Mitä? Sanoinko minä juuri näin? Sinä saat turpaa. Mitä? Haluatko turpaa jatkaa? Joo, minä otan turpaa. Turpaa tulee, että tukka lähtee. Nyt saakeli annetaan sille selkäsauna. Ihan ensimmäisenä minä haluan painaa nappia 4. Noin! Okei. Se kattoo... Mä... Ei ketään. Okei, se kattoo... Ei! Ettei mitään. Mikko? Joku miteko? Eikö se hyökkää molempien? Mä unohdin sen. Mä en tiedä riittääkö mulla tuohon. Konotsos. Siis sä oot niin nolo jätkä, kun sä vaan tapaat kaikki. Come on! Miksi sä justiin oot looseri, hä? Vastaa mulle yhtä asiaa rehellisesti, miksi sä oot looseri? Vastaa. Miksi et sä vastaa mulle, miksi sä oot looseri? Ei, me ei voida käyttää eksiä.
Olisin halunnut käyttää eksiä! Joku, miten ko? Okei, me ei voida käyttää eksiä, mutta ei revitä pelihousuja. Eksellä me oltais niinku voitettu toi niinku ihan helposti, koska sillä on jo noin vähän mennyt enkkaan. Eikö noin paljon mennyt enkkaan, mutta... Soda. Mitä nyt tapahtuu? Okei, hyvä. Ice Wolfgang, Giga Destroyer! Jätkä saa turpaa vaan niinku ottaa tosta noin vaan turpaa, jos ei osaa yhtään mitään. Siis sä et edes tiedä miten loser Justimo on ollut. Se ei oo ikinä voittanut ketään taistelussa. Apua, sä kattoo, miksi sä katot sen päin? Äppäppäppäppä. Ikso! Mitä se nyt katsoo? Et tee sille yhtään mitään. Apua, mä en osaa ajoittaa. Okei, nakataan tällänen molemmille. Ja sitten nakataan... tämmönen. Ja haluan nähdä ketä sut tuijotetaan. Okei. Imen näin. Hei jätkä, lopeta toi naurettava temppuilu. Kore on kiitel so. Mä oisit suojautunut, kun mä käskin sun suojata. Sä et suojautunut, kun mä käskin. Okei, mitä nyt on tapahtumassa? Me kuollaan. Sä oot niin kuollu justiina. Ois Wolfgang! Jätkä luuli pärjäävänsä, vaikka jätkä oli oikeesti ihan looseri. En kestä! Mä olen looseri! En ikinä anna anteeksi sitä, että mä olen looseri! Justimo juoksi karkuun täysnopeudella, koska se on looseri. Kiitos! Tää Justimo oli ihan appina. Eikö se ookin ihan vammanen? Joo. Ei oo ikinä ollut noin heikko jätkä. Minä tahansa hetkenä. Takas töihin. Olemme onnistuneesti voittaneet maailman surkeimman Digimonin kaksintaistelussa. Mahdollisesti haastamme sen vielä uudelleen tai jotain. Mutta ainakin me saatiin jotain aikaiseksi tähänkin loppumetreen. Kiitos, että katsoit Justimonin turpaansantijakson. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa, jossa me murhataan Justina lopullisesti, eikä kukaan enää edes tiedä, että sitä on... Who cares? No Justiinsa niin kukaan välittää Justinasta, koska Justina on ihan looseri. Mun Digimonit on parhaita ja Justina on maailman surkein Digimon. Hyvästi, että katsoit. Eiköhän mitä? Joo, moro. Hei, hei. Minä vähän tanssin. Bileet pysty. Bileet pysty. Minä voitin Justimonin. Minä voit... Anteeksi. Mä lopetan. Joo, moro. Hei, hei. Kiitos, kun katsoit. Tuo kesyttäjä on ihan vammanen. Mitä sä oot noin vammanen? Minäkin tanssin. Bileet. Bileet, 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 bileet. Lopettako? Noniin. Hei, hei. Iko. Hei, hei.